tavalla jäänyt se Venäjä, se arkinen Venäjä, se naapuruus aika pienellinen tässä. Kyllä, ja omalla tavallaan pakotepolitiikka on vaikuttanut joo. siihen kahdenkeskiseen kulttuurivaihtoon, mikä minun mielestä on hyvin typerää, koska eihän sitä kukaan estä tänä päivänä tekemästä. Mikä on ollut myös valtavan tärkeä rauhanponnistus koko pohjoiselle alueelle. Ja ylipäätänsä mielestäni koko näkökulma pohjoiseen alueeseen, sen kehittämiseen ja mahdollisuuksiin tulevaisuudessa on Suomessa varsin mitätön. Et eihän meillä nähdä esimerkiksi sitä kuljetusreittiä, mitä tänä päivänä Kanada, Kiina, Yhdysvallat, Venäjä pohtii ihan reaalisena vaihtoehtona lyhentämään maailman tai ihan globaalia maailmanlaajuista kuljetusreitistöä jopa viikoilla tavaran kuljetuksessa, ei ehkä niinkään ihmisten kuljettamisessa, vaan nimenomaan kaupassa ja tuotteissa. Ja sen lisäksi se kokonaisuus, mikä niin tämän ilmastonmuutoksen kautta niin kohdistuu arktiselle alueelle ihan jo ravintokysymysten pohjalta, energiakysymysten pohjalta, on niin jotenkin jäänyt pois ohjelmasta kokonaan. Että sellainen iso kuva siitä pohjoisen alueen, Barentsin alueen kehittämisestä laajasti yhteistyössä kaikkien maiden kesken on niin ihan hävinnyt meidän poliittiselta agendalta laajasti. Se on Suomesta hävinnyt, mutta Norjassa me ottaa. Se on joo, no, Ruotsi, Norja, Tanska, jopa joo. Venäjä tekee sitä työtä. Ja on hämmentävää ajatella, että jopa ruotsalaiset, vaikka ovat EU-jäseniä, niin ovat paljon aktiivisempia ja kiinnostuneempia siitä kokonaisuudesta. Että kyllähän tämä on niin kuin myös sellainen kysymys, jonka voi heittää ihan meidän valtion johdolla, että kumarretaanko me tässä asiassa liikaa EU:ta ja pakotepolitiikkaa ajattelematta sitä, että mikä on se meidän tulevaisuus ja mikä on koko sen Barentsin alueen niin kuin merkitys. Koska ne ystävyyssuhteet, ne kontaktit, niin niitä ei rakenneta hetkessä uudelleen. Ne annetaan niin kuin jäätyä monen vuoden ajan, niin sitten se ei ole vain sellaista, että mennään, minä mä tulen käymään ja sitten on kaikki kunnossa. Se vaatii pitkäjänteistä työtä. Joo, terveisiä vaan Suomesta. Tässä Nord Streamista, sinänsä niin kauppapoliittisena hankkeena vai kuten niin hallitus. Ja miten saksalaiset, jotka ovat tässä niin toinen osapuoli ja edunsaaja, miten siellä ne mepit suhtautuu ja Hollannissa, joka on myös tämä toinen osapuoli tässä, niin miten ne suhtautuvat tähän Nord Streamiin verrattuna Baltian maat, Ruotsi ja Tanska, joka kiersi sen läpikulkien? Kaikille muille se on talouspoliittisen, energiapoliittisen toiminnan lisäksi myös turvallisuuspolitiikkaa ja ulkopolitiikkaa. Suomi haluaa ikään kuin kieltää se elementin olemassaolo, niin se on hölmöä. Koska kyllä siinä täytyy tehdä myös puolustus- ja turvallisuuspoliittinen ulkopoliittinen analyysi, kun näitä pohditaan. Mutta eihän se, esimerkiksi saksalaiset ja hollantilaiset, niin ei se lähde siitä, että he vastustaisivat sitä hanketta päinvastoin. He haluaa olla tietoisia, mihin kaikkeen se sitoo ja mitä kaikkea se voi tarkoittaa. Ja kyllähän ruotsalaiset ja tanskalaiset on ollut hyvin kriittisiä, tanskalaiset kaikkein kriittisimpiä. Ja ehkä se johtuu tällä hetkellä myös Tanskan hallituksesta, joka on kriittinen lähtökohtaisesti kaikkeen. Sellaista asiaa ei maailmassa olekaan, niin ei kuttanut negatiivisesti. Että se pitää niin kuin myös huomioida tässä. Eikö siitä olla vähän myöhäistä, kun se yksi putki on kulkenut jo sieltä, niin ne samat turvallisuus pitää uhata pelätään, että se että Venäjä käyttää sen turvallisuustekijänä ja tällä lailla, niin aina sama onko siellä yksi tai kaksi, niitä en näe. Siinä on oikeassa, mutta tavallaan sen kieltäminen, että siinä on tällaisia elementtejä olemassa, niin on mielestäni hölmöä. Kaikki sen tietää, joka tapauksessa kaikkeen liittyy jollakin tavalla ulko- ja turvallisuuspoliittisia elementtejä. Ja yhtä lailla